Hei taas kaikille. Tällä kertaa olemme vaimon kanssa lähteneet tutustumaan yhteen lähialueemme ulkoilupaikoista. Nimittäin Vuosaaren vanhan kaatopaikan päälle ja myös osittain sen viereen on vuosikymmenien aikana kohonnut tällainen komea yli 60 hehtaarin suuruinen luontokohde ulkoilupolkuineen, ja siihen kuuluu myöskin noin 60 metriä korkea Vuosaaren huippu. Alueelle on aikoinaan tuotu Baltiarallaan 5 miljoonaa kuutiota rakennustyömailta kerättyä ja ylijäänyttä maata, ja myös Vuosaaren sataman rakentamisesta ylijääneet maat tuotiin tänne, ja ne sitten lopulta kohottivat tuon huipun siihen nykyiseen yli 60 metrin korkeuteen. Tuolla muuten näkyy aikoinaan yksi Suomen, tai ei yksi, vaan oli aikoinaan Suomen korkein rakennus. Se on Vuosaaressa sijaitseva Sirius. Nythän se ei ole enää korkea, sen jälkeen on tehty paljon muutakin taloja. Lähdettiin sitten kiertämään tätä Vuosaaren huippua, ja tarkoituksena on nousta huipulle alueen pohjoispuolelta, johon matkaa on tästä noin, sanoisin, hiukan toista kilometriä. Tässä näkyy hieman Vuosaaren satama-aluetta ja myös nuo väylät, jotka johtavat Vuosaaren yli 1,5 kilometrin pituiseen tunneliin. Tässä taas kuljemme hieman kompuroiden venäläisten aikoinaan rakennettumaa kivistä tykkitietä pitkin kohti ulkoilualueen pohjoisosaa. Tuolla takana me näkyy jo osa tuota ulkoilualuetta, jota pitkin kulkien saavutamme sitten varsinaisen Vuosaaren huipun. Me kuitenkin jatkamme matkaa eteenpäin kohti Täyttömäen pohjoisreunaa, josta sitten nousemme tuonne Täyttömäen päälle. Tässä tutustumme Mustavuoren kautta Porvarilahden luonnonsuojelualueen opastetauluun ja jatkamme matkaa sitten katsomaan jo lähes umpeen kasvanutta Porvarilahden pohjukkaa, josta ei juuri vettä näy, vaan pelkästään kaisloja. Sitten onkin jo aika kavuta Täyttömäen päälle ja suunnistaa kohti huippua. Ja voin sanoa, että tämä mäki tässä edessä ei ollut niitä helpoimpia. Kuten näkyy, nouseminen Täyttömäelle oli tosi työlästä, varsinkin kun maa alla oli kosteaa ja liukasta. Ja minä tietysti jouduin kapuamaan kaikki rinteet edestakaisin 2 kertaan kuvauskaluston takia. Päästyämme ylös Täyttömäelle helpottui matkanteko huomattavasti näiden hyvin hoidettujen polkujen ansiosta. Välillä alla oli hiekkaa ja välillä nurmikkoa. Matka eteni ihan mukavasti. Vaikka minä puuskutin jo huomattavasti, ei vaimoni ollut juurikaan hengästynyt mäelle kiipeämisestä. Olisikohan hänellä hiukan parempi kunto kuin minulla, tiedä häntä.
Välillä saimme edetä myös todella hyvin hoidettuja hiekkapolkuja pitkin, joihin minunkin kuntoni riitti. Saimme myös ihailla jostain päin Helsinkiä alueelle tuotuja mahtavia kellottuneita puurunkoja. Tässä yksi niistä. Vaikka Vuosaaren huippua ei vielä oltu saavutettu, niin avautui täältäkin todella upeat maisemat. Matka jatkui kohti huippua luontopolkuja seuraten ja tuulen piestessä meitä matkalaisia koko matkan ajan. Kuten videoista näkee, on tähän ulkoilukohteeseen todella panostettu vuosien aikana. Ja Täyttömäen maisemointi on tehty niin hienosti, että jopa ulkomailta on tätä kohdetta kehuttu ja ylistetty. Tuolta pohjoisen suunnasta me patikoimme tänne huipun reunalle ja todella nautimme jokaisesta hetkestä matkan aikana. Tässä siis aukeaa Vuosaaren satama kaikessa komeudessaan. Olemme saapuneet Vuosaaren huipuksi kutsutulle paikalle ja täältä on myös todella upeat maisemat muualle ympäristöön. Sieltä pilvien lomasta se yrittää aurinkokin valaista hiukan retkeämme. Tuuli on tosiaan sen verran kovaa, ettei täällä pitkään viivytty, vaan lähdettiin sitten laskeutumaan kohti parkkipaikkaa ja siellä olevaa matkakotiamme. Vielä ennen autollemme saapumista saimme ihailla kantoa, jonka kaupunki oli aikoinaan siirtänyt tänne Vuosaaren sataman täyttömaalle. Vuonna 1830 tämä salava istutettiin Helsingin kamppiin ja sen viereen nousi sittemmin lasipalatsiksi kutsuttu rakennus. Kaupunkilaisten suussa salavaa alettiin kutsua pian lasipalatsin salavaksi. Puu rauhoitettiin vuonna 1924 ja se sai rauhassa kasvaa aina vuoteen 2003 saakka, jolloin se jo lahonneena kaatui joulukuisessa myrskyssä. Onneksi puusta oli aiemmin jo otettu pistokkaita ja yhdestä tällaisesta pistokkaasta on huhtikuussa 2011 istutettu uusi salava samalle paikalle, jossa tämä kanto aikoinaan myös kasvoi. Kiitos siis siitä vihreästä teosta kaupungin puutarhureille. Ja sitten matka jatkui kohti autoa ja siellä odottavaa pinaattikeittoa hyvien opasteiden saattelemana. Tämän hiekkakentän alla on muuten osa Vuosaaren vanhaa kaatopaikkaa. Ja tuossa on tuo kaatopaikalla syntyvien kaasujen keräys kautta polttolaitos. Siellä näkyykin tuommoinen liekki tuon polttolaitoksen päällä. Tähän päättyykin tämä retkemme täältä tuulisesta Itä-Vuosaaresta.
Ja tuolla jo odottaakin lämmin matkailuautomme sekä myöskin lämmin pinaattikeitto. Näihin kuviin päätän tämän videon. Tavataan taas ensi viikolla. En tosin tiedä vielä missä, mutta jossain varmasti.